Tällä kertaa on varastettu kaljupään juomat. Ai vittu. Tekstistä on kyllä joka juomi, joka mä oon vielä maksanut. Et muuten uskalla jättää maksamatta niinku eräät hienot ihmiset konsernoi. Kamera, valot, käy. Tämmönen paneeli tehtiin tossa niinku salassa. Secret. Sit kun se vielä, kato kun tää ei mahdu varmaan edes kiinni. Ei se varmasti. Hienohan se on, siellä kaikki ajaa Jukka signeeraus. Kyllä. Mä veikkaan, että se ottaa tähän kiinni. Tai johonkin muuhun. Ei kun se ei perkele mene. Hyvä. Mä rupeen jättää niitä RCA:ta sinne väliin. Jaha, valot löytyi sieltä. Ui vittu. Vittu. Mä oon nohtu puhaltaa, ettei mulla tulis mikä pöllyä. Hyvä. Konekki rupes tanssattelua. Niin rupes. Kato. No. Tämä. Toi muovi. Se? Juu. Ei muuta kuin helvettiin. Oletko nähnyt ennen kuin käyttää rälläkkää vasaran? En oo kyllä. Nytpä näen. Hyvin sekin toimii vasaralla. Kyllä se varmasti. No nyt se meni kyllä vähän enemmän vielä kiinnikin kuin äsken. Kato, se on melkein linjassa. Niin. Saatana. Miten voi? Mä sanoin perkele. Joo, siinä. Ei muuta kuin kikkelis kokkelis. Kato. Kyllä, se on. Pitää vähän toi tukea toi. On se aika... Tää on aika vitun nerppi. Ei se tallennusväline. Se oli hauska. Oli se. Missä? Mä kun ajattelin, että mä en jaksa tehdä tähän enää uutta peitepaneelia. Ja taas teet. No siinä se on. Ei muuta kuin kyrvelle hakee muovia. Mikä sitä pitää? Tää on muuten ihan hirveä paskahätä. Melkein täytyy kyllä käydä... No kannattaa, jos me syömään mennään. Kyllä se varmasti. Mä lähden nyt paskantaa. Paskat housussa mennä syömään. En mä ajatellut mennä paskat housussa syömään. Se on aika vittumaista. Mut silloin on hyvä luisto perskannikoittien välissä kuulemma. Joo. Päätetään tää eka jakso tähän ja sitten loppu onkin vaan hipostelua ja maalaus. Ja äijäjukka siellä. Ei oo paljon enää römsässä noit. Ei oo. Karvat lähti römsästä vittuun. Jyki. Jukka, että onks kiire? Kato. Hukko lähti panemaan. Ai Jukka. Selkeämpi point. Missä kulmassa saa hyviä kuvia? En tiedä. Mä lähden nyt ainakin... Niin ruman, ei saa mistään kulmasta kuvia. Mä lähden nyt ainakin kattoo hyviä kulmia vessan pytyllä.